Gallolla. No. Se on ihan helvetin nopea ja kova pumppis. Siis ei siinä niinku nyt kiikarikivärit on vielä huonompia tälleen, että... Ja saaks pumppiksen vielä kaiken lisäksi ilman sitä... Niinku... MPD. Mikä se on. Overkilli. Niin mä en tiedä. Tää on sitten ihan törkeen hyvä ota perun kun rympi ja sit kakkosaseks pistolitilalla niin tai siihen tilalla jotain muuta. Pitääks me tekee joku tuonne scavengeri? Tai sit tuonne promeneidille ihan. Niin, hyvä vaan. Mihin? Mihin sä haluut vaan? Merkkaan sulle, että sä saat nyt päättää tästä eteenpäin. Pitäis ottaa toi farmlandi. Käyhän sekin. Mä en tiedä. Tossa on kaksi äijää. Kontrabändi tuli siihen. Tossa nurkas. Mä yritän ajaa päälle. Tossa on vitusti massi. Kaikki. Mä oon terveys. Kiusataan silti sitä vähän. Pois pois. Hei vittu. Okei. Okay. That's on me. Mä sain sen toisenkin kräkättyä sinne kaasuun. Mun noita speedrunneja, supplyrunneja, jos haluu. Hankkis. Osta itsellesi armoreita jotain. Saat mut uudestaan takas, jos ei muuta. Joo, täälläkin on hengi. Selvisin just ja just. Voidaan yrittää vielä tonne, jos... Täs! Sai kräkkiä ajaa sen päälle tyyli. Vittu. Telefonin firmeet. Hyvää. Ah, onks tää kolmas kerta, kun sä ostat mut takasin? Thank you. Toivottavasti tänne ei ne kulakin takasin ne kaverit. Ne on tässä päässä. Onks se täällä? Tuolla menee kaveri. Tapoin yhden. Team wipe. 5 tiimiä. Mä en oo varma, et kuoliks se... Meidän hakija siinä, minkä syystä on. Joo, tais olla. Noin on ihan aukealla tuolla. Tos. Oi vittu, mä tein oikein tämän hienosti. Meni ihan vitun nätin. Ihan vitun nätin killi oikeesti. Tässä on hei. Pömpelin palaa ja... Minkä pömpeli? Kaks kakkonen. Ne on täällä. Ampuu mua. Got gas moving in. Get to the safe zone. Over here. Cracki. Hyvä. Downi. Toinen on helppo. Mä hoidan sen loppuun. Keskitys toiseen ja toinen ei tule sitä kohti. Tuolla. Over here. Mä tapoin sen. Se on tuolta. Joo, siellä on enää se downi. Ei kun siis se yks siellä ylhäällä. Tuolla. Kräkki. Uudestaan kräkki. Tuolla. Yes, vittu se on siinä. Anna vappu kamera. Kännykkä. Thank you.
Oh! Joskus näinkin, hei, ja tää on ihan vitun vaikea pelimuoto. Vittu, mä kulutin siellä... 7 ja 4. Niinku siellä ylhäällä. Niitä ihan helvetisti.